Hyvää päivää teille tai iltaa, mitä sinä haluat sanoa, katsotaan mitä kello on. 18. Hyvää iltapäivää tai iltapäivää tänään nyt tai iltapäivää näin niin. Hyvää teille perjantaita. Nyt mulla näin on perjantai, muuta kolme viikon lomaa, joo ja näin poispäin. Mut hei, nyt tänään on perjantai ja siis vaja kuunnella kohta. Pasi, radio, tää kello 20.00 alkaa. Ei 20.00 alkaa alkulämmöt, missä tulee vähän niinku musiikkia juonnettuna radiosta sinne suoraan ja sinne sitten mennään sitten sitten siellä on välissä vähän ajakostijuttuja. Sitten kello 21.00 alkaa Pasi radiosta suora virallinen perjantain live-lähetys Pasi virallinen suoraan Pasi radiosta studiosta nostavasta suora live-lähetys Pasi radiosta juttu alkaa itse asiassa vetämään pääshow siellä. Näin poispäin. Ja näin poispäin. Kannattaa käydä kuuntelemaan. Näin poispäin. Että tarvitaan, että kannattaa käydä kuuntelemaan. Jos on kiinnostunut. FM-taajuuksilla taikka sitten ihan internetistä. Pistän sitten paraatipaikoille. Mutta mä joka viikon itselleni ajattelin kans kuunnella sitä ihan kohta tuota pikkaa kuunnella sitä. Katsotaan tästä niinku paljon sen aikaa. Herätys pois päältä ja takas päälle. 2 tuntia ja 12 minuuttia. Noin 2 tunnin päästä alkaa. Siis nyt kun katsoo tuota videota, niin se on mennyt vähän eteenpäin se aika, mutta silloin kun mä kuvasin, niin tästä videossa olevassa hetkestä 12 minuuttia. Jo 2 tuntia. Ja, mutta tota noin, sitä tarkoittaa niin siitä ajasta sitten sen verran, kun mikä kello aikaa. Avataan sitä näyttää teille. Kivennäisvesipullohamolla löytyy täältä. Kivennäisvesipullo löytyy, mutta tätä kivennäisvettä nautitaan. Makunamme vadelma. Tää pakko sanoa, että todan mukaisesti, että ja hyvä on! Koska se oikeesti hyvä on. Mutta minä pääsen jatkelemaan katsomista YouTubea ja näin poispäin, niin ei muuta kuin nähdään Syrjon parissa, mikä se on, mutta tällaiset kuulumiset täältä tänään ja katsotaan muut minuuttia tämän videon mennyt, ettei tää on mikä ihan miniskiri. Mutta ei mikään älpikirja, mutta ei miniskiri. 3 minuuttia mennyt, no voi sitten vähän lisätä materiaalia, jos tää kertaa 3 minuuttia on vasta mennyt, niin voisitään vähän lisätä materiaalia. Onks me mitään? Mä kattoo, pysykää siinä. Sitten meillä on tämmönen suklaadonitsi, meillä löytyy, eli Malvialan kaakaudonitsi, joka on niinku tehty vähän niinku Malvialan kaakaudonitsi, on tää, ja tää niinku, on tarkoitus maistaa suklaata siis. Nyt taas maistuu. Näyttää hyvää. Se on mun katsoja. Nam nam helppo.
Mitäs meillä olisi aiheita? Olis me mitään aiheita? En mä tiedä. Haa! Niitä on joulukalenterin luukku. Voitte tulla ensin. Pari muuten ensin, kun on joulukalenterin luukku tavallaan. Yhtiäpä näin. Mitäs se siinä? Kaiku atsoo. No siis 7. päivä. Ai niin, ethän näy. Nyt näy. Minä etsin teille ensin 7. päivänä, niin sitten minä suun ohitan johon. Tuohon minä. Mulla on todella. No. Meni vähän niinku tonne. Vittu, tää on tuolla. Tää on vähän niinku täällä. Siis täällä on kyllä. Noin, nyt saakin joutu. Dumple. Vatsarin dumple. Vatsarin dumple sieltä tuli. Oikein. Ottaa. Otetaan kyllä. Vuodesta. Ja missä on tossa? Vuodesta 1891. Tarkentaa näin hitaasti. Okei. Luuvikadu tää. No, tämmönen. Hei, kiitti teille tästä videosta ja tai täällä nähdään ensi videon parissa. Moi moi.